Ennen kompressorikäynnistystä tarkastetaan silmämääräisesti laitteen kunto sekä öljyjen ja nesteiden määrä. Tarkistetaan jäähdytinnesteen määrä. Tarkista, että nämä 3 hanaa ovat auki. Tarkistetaan kompressoriöljyn määrä. Katsotaan, että viisari on vihreällä tai hain puolella. 3 hanan vierestä löytyy virtakatkaisija. Laitetaan virta päälle. Laitetaan näyttöön virrat päälle. Jonka jälkeen voidaan käynnistää laite. Seuraavaksi laite voidaan kuormittaa. Jos halutaan muuttaa näytöstä kompressorin paineasetusta, painetaan Enter-näppäin pohjaa. Painearvo muuttuu vihreäksi, jonka jälkeen voidaan nuolinäppäimillä muuttaa haluttuun paineeseen. Vahvistetaan painamalla Enteriä. Kompressoriin voidaan asettaa 2 eri paineasetusta, joita voidaan vaihtaa painamalla Enter pohjaa. Paine muuttuu vihreäksi, jonka jälkeen siirrytään nuolinäppäimellä sivulle. Ja painetaan Enter, jonka jälkeen paineasetus on vaihdettu. Yläkulmassa 2 vaihtuu 1 ja vahvistetaan valinta painamalla Enteriä. Jos haluat tarkastella kompressorin käyntiarvoja, siirry valikkoon painamalla mittarin kuvaa, jonka jälkeen näet akkujännitteen, elementin lämpötilan ja paljon muita arvoja. Takaisin pääset painamalla X. Kompressorin sammutus. Paina kuormitusnapista kevennykselle, jonka jälkeen kompressori tyhjentää painejärjestelmän. Jonka jälkeen laite voidaan sammuttaa painamalla 0 näppäintä. Ja anna moottorin käydä jäähtymisjakso loppuun asti, jotta ei tule mitään päästölaite tai muita vaurioita laitteeseen. Sen jälkeen kun kompressori on pysähtynyt, voidaan sammuttaa näytöstä virrat. Ja jälleen kerran odotetaan rauhassa, että EKU sammuu, jonka jälkeen voidaan virtakatkaisijasta laittaa virta pois päältä.
Muista talvella jättää yksi ulos tulevan ilmahana auki, jotta kaikki jäämäkosteus pääsee poistumaan laitteesta ja ei tapahdu laiterikkoontumisia jäätymisen johdosta.